Anyway, hello and we are live. Tai ei oikeastaan olla, koska aina tulee viikon viivellä nämä videot, mutta täällä sitä ollaan karhunluolalla taas ja treenaamassa vähän lajeja. Itse aloittelen tuolla tukilla, että tässä ringissä mukana minä, Werneri, Vertti, Joni ja Jere nostamassa, niin katsotaan. Tuossa eli siinä oli Jere 16V ja 95 kilo teki helpon kakkasen, niin hänen kanssaan on ilo nostella tänään vähän painoja ja katsotaan mitä treenistä saadaan aikaiseksi ja niin poispäin, mutta tästä tää lähtee. Hyvin rinnalle. Hyvä potku sieltä. Päätä läpi. Rohkeammin päätä läpi. Just noin, hyvä. Paljon parempi. Rauhassa vaan. Se pään päälle. Hienosti meni viimeksi. No, rauhoita. Sitten tarkka. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Päätän mukaan rauhassa. Sata 5 kiloa. Kaikki peli on. Kuta pontio päätä läpi sieltä. Pää. Oh, yes. Tarkasti vaan. Tänään hyvää päivää. Mä näytän sulle, Jere, mitä mä tarkoitin. Mä oon nyt, mä oon vasenkätinen, niin mä otan köyden aina tuonne vasemmalle puolelle. Kun sä lähdet vetää, niin turha sä ihan tuot edestä koska sä et saa niinku sen enempää voimaa, varsinkin tämmöisessä vidossa. Niin tässä mä pyrin sille tietenkin tää alkuveto, se vaan vetää, mitä se luonnollisesti lähtee. Ja sitten tää käsi, niin mä pidän koko ajan pöyttä tolleen tiukkana. Sitten se menee, kato, ei tuu ollenkaan löysää. Sitten pam, heti uusi ote. Koko ajan, ja sitten pam, uusi ote. Koko ajan tuolla pitää tiukka, se ei tee tommosta, vaan se on täällä. Sitten se löytää... Löytää. Vaan se vittu viina. Eli koko ajan... Se on niin sulla ääni tuolla. Varsinkin sit kun vedetään rekkaan, niin sanoo, että vähänkään löysin, niin se riski, että rekka pääsee pysähtymään. Ja sit takkisessa. Tarkoittaa, että sit sun täytyy ottaa pystyyn ja ottaa uusi alo. Tässähän ei tarvitse ottaa pystyyn, koska mitä hyöty, kun se pysähtyy joka vero kuitenkin. Antti painaa 200 kiloa. 145. Sori, kun kyllä siinä on vasta tekniikkaa. Ei, ja kato, tossa on 155 levy, niin se on just 300. Joo. Eli sait vähän ideaa, mitä mä tarvitsin. Joo, vaikka siellä on köysimies tapana, niin sen armoille ei voi tuudittaa, että se pysyy kirjana koko ajan. Ei, kyllä. Joo. Niin kuin näitä äsken, niin joo. Ei kannata laittaa mitään. Mitä sä haluut painoksi? Siinä se 300. Pidät sen vaan siinä. Me ei vaan päälle siihen. Antti päälle, niin sama paino kuin teit, se on suunnilleen ainakin sopaa. No niin. Älä liikaa mieti, vaan hae hyvä rytmitys ehkä. Käytä se omamassa hyödyksi. Hyvä! Just noin! Hyvä. Yes! Köysi kiree. Vetoja vaan. Happee koko ajan. Happee koko ajan. Älä kiirehdi ollenkaan. Jokainen veto on hyvä. Laadukkaita vetoja. Hyvä rytmitys. Happi pysyy aina samana. Et kiirehdi. Vetoja vaan. Tasasta.
Yes. Hyvä. Oli. Niin se syli ja tarkka askelus vaan. Hyvä, sit mennään. Happea vaan koko ajan. Hyvä. Tarkasti, älä kaadu, älä kaadu. Tarkasti, käännös, käännös siinä. Sit takaisin. Happea vaan, happea vaan. Yes. Happea vaan koko ajan. Päätyyn asti ja sit se on siinä. Yes. Hyvä. Hyvä jätkä. No niin. Tarkkoja vetoja. Korjaat asentoa heti, jos tuntuu jotenkin huonolta. Nyt harjoitellaan. Persettä lastia vielä lähtee. Noin. Hyvä. Yes. Hyvä tässä. Hyvä. Kolme. Neljä. Hyvä. Yksi vielä. Tarkka. Hapet ja veto. Ja ylös. Mennä, mennä, mennä. Hyvä. Yes. Hyvä. Nice. Hyvä. No niin. Se oli Strong Man Saturday taas. Et karhun luola taputeltu ja tänään oli, voisi sanoa, erikoisvieras Jere Ilvonen, 16V voimamieslupaus, ja näytti tänään tosiaan hänen potentiaalinsa, mitä varmaan jo isä tiesi jo ennen muita, että nyt on, tai voi tulla kovakin. Semmoinen pieni haju ollut tässä, jotain saattaisi syntyä. Että oli tosi kiva katsoa Jeren tekemistä ja lähtötasot on tosi hyvät. Ja ehjänä vaan kun saa porskuttaa eteenpäin ja vailla mitään paineita, niin mä luulen, että hyvää tulosta syntyy. Jep. Mikä fiilis jää Jere? Aivan mahtavaa. Oli kyllä hienoa reinata tällaisen sakin kanssa. No niin, hyvä. Sulla tuli vähän rekordeja tossa. Juu, kyllä. Se on... Kyllä. Ja toi mun mielestä niin just... Se hämmästyttäväksi on niin pitkä, kun pitkään varteen niin kun se voiman tekeminen ja muu, niin se yleensä ihmisellä on niin kun, ottaa vähän kauemmin, että pääsee. Se, että niin kun, on niin pituudestakin huolimatta niin kun, niin hurja se voima tekeminen ja muu, niin se on kyllä rajua. Että, just niin kuin Paavo sanoi, että kun vaan sillä lailla vähän pysyy kuitenkin malttimatkassa, ettei niin kun, sitten itseään hajota, mutta sulla on tuossa mentorin vieressä. Että no joo, mä oon se jarrumies siellä kyllä. Niin. Tässä on monet kipinät vedetty kyllä salilla, lähdetty ove paiskiin. mä oon sanonut, että... 25 vuotta aikaa. Joo, ja kyllä. Että ei, kyllä se mun vastuulla on vähän se että mitä tehdään ja milloin tehdään. Mutta se, että kyllä se muu tulee järjestää itsestään, se tsemppi ja kaikki tämä. Tämä niinku halu olla ehkä paras jossain vaiheessa. Joo. Niin. Kyllä. Kyllähän se sieltä kumpuaa itsestä. Et ei mun tarvitse sitä tsemppiä ei tarvitse enää tehdä. Mä oon omat juttuni tehnyt jo ja nyt vaan kahvasta kiinni välillä, että hidastellaan. Kyllä. Eihän tuohon tasolle niin kuin pääse ilman sitä paloa. Se ei auta, että viiään salille. Että... Joo, ja eikä se ei ole vanhempien homma sitten ruokkia sitä. Että kyllä se täytyy sieltä pojasta itsestään tulla. Mulla meni ihan ohi, mikä kuivana Jere onka? 16. Oho, joo, no niin. Näin sitten. Vielä vakuuttavampaa, mitä sait tänään aikaiseksi. Iloisen 25 vuotta edes, niin hän on vasta 41. Ja monet voimamiehet ovat huipulla. Kyllä, ihan totta. Siinä on pitkä ja kivinen tie kyllä edessä. Totta kai, mutta se, että niin kun, se antaa mahdollisuuksia ihan hirvittävä määrä, kun vuosi on niin kun, tehdä sitä kyllä. Voimaa. Ei tarvitse olla kiire. Kyllä. Joo, kiireessä pilataan monet hyvät asiat. Kyllä. Kes pahoreet? Mulla meni ihan hyvin, että jalkatreeniin näkee vielä paino tuossa Husafelin kannassa, mutta toi viimeinen sarja poikettiin sitten kaikesta, mitä oli niin kuin päässäni suunnitelma. En tiedä mikä juttu siinä tuli. Mä luulen, että se oli vähän tatun syytä.
Siinä oli vähän muuten, että se meni tatun piikkiin toi koko homma. Piti tulla sieltä elvistelee vanhoilla päivillä. Mä olin hakemassa ne nokkakärryt, että haetaan toi 100-kilonen säkki. Kyllä. Sitten toi saatana selkävammainen tulee ja nostelee, että ei se ole ton vaikeampaa. Kyllä. Sitten semmoinen halveksuva katse. Joo, just näin. Siihen ei tarvitsisi, kun sanakin olisi paremmin, mutta se halveksuva katse on kaikista pahista. Mut hei, se tehos. Jätkät saa itsestään ihan hirveästi tehoa. Hirveä tsemppi ja motivointi on ollut päivän sana. Kyllä. Sama se on, miten sen tekee, kunhan se tehoa. Kyllä. Hyviä vinkkejä saatiin Paavolta tuohon Armo Uvera-armiin. Että... Se on Paavolla pessi vai? Joo, ei, se on itselläkin ollut semmoinen. Paavolla luonnolla ei olekaan. Se on niitä lajeja, että oikeastaan joutuu enemmän miettimään sitä omaa tekemistä, jos kun katsoo niinku omia vipuvarsia ja välityksiä. Että ei pysty, kun Jerelläkin on niin pitkät kädet ja pitkät rait, se saa hyviä vetoja periaatteessa, kun hän teki ekaa kertaa se eka sarja, se näytti ihan loistavalta ja niin kuin helpolta. Mm. Sitten taas, jos ei omaksu tai ei ole niitä hyviä vipuvarsia, niin sitten pitää se tekniikka hioa niin viimeisen päälle, että pystyy sitten pärjäämään Jeren tyyppisillä sitten, ketkä luonnostaan jo vetää tosi hyvin. Kyllä joo. Että se on niin kuin kaiken ajan ja nimenomaan se taloudellisuus siinä koko tekemisessä. Niin se on tärkeää. Kyllä. Mitkä se on Jeren tulevaisuuden suunnitelmat, jos puhutaan niin kuin tässä ihan vaikka tämän vuoden aikana? Onko sulla jotain kisasuunnitelmia? No käydään mahdollisimman paljon kisoja. Joo. Hakee sitä kokemusta justiinsa. Kyllä. Ja oliko se niin, että sä osallistut nyt nähdä Karhuvuolan kevätkisoihin? Joo, kyllä vaan. Okay. Hyvä, millä fiiliksellä niihin sitten? Tosi hyvällä. No niin. Hyvällä mallilla on ainakin. Että kyllä. Ja tässä vaiheessa ei varmaan niitä sijoituksia oikeastaan kannata miettiä, niin että menee ja hakee sitä kisakokemusta ja onnistumisia. Kyllä, nimenomaan. Se on hyvä tässä vaiheessa. Että... Eipä pitää osata kisailla ja sitten vasta voittaa. Kyllä. Siinä järjestyksessä. Jep. Kyllä. Joo. Kellään muulla mitään järkevää sanottavaa. Siis. Vertti avas suu, sehän tulee järkevää. Tuleeko? Epäilen vahvasti. Ei, niin kaikki puolin taas niin kuin aina niin helvetin hyvä reeni tähän. No, niin kuin tämä porukassa tekeminen on se juttu ja sitten just, että on tämmöiset puitteet, missä vääntää. Niin, kyllä jos ei tässä niin kuin saa jonkunlaista kehitystä aikaiseksi, niin sitten voi jo olla, että on miehessä vika. Sitten on niin kuin pakko ehkä jo myöntää sen. Kyllähän se fakta on, että mitä kovempi porukka, sen kovemmaksi menee se touhukin, eli saa itsestä enemmän irti. Niin kuin mä aina sanon, että jos vaan mahdollista, niin reenatkaa ittenne kovempien kanssa. Kyllä. Se motivoi ja sieltä saa hyviä neuvoja aina, koska ne on kokeneempia, ne tietää enemmän, osaa neuvoa. Mm. Ja sitten just se, että sä näet, että se seuraava kaveri on sua vaan ton verran edellä. Että mä otan sen kiinni ja sitten tulee se seuraava kaveri ja taas yritetään ottaa kyllä kiinni. Kyllä. Tämä on tosi, tosi hyvä ja niin kuin se energia on oikein... Päin pläsiä, kun tuosta ovesta astui sisään. Joo. Vittu, täällä on tänään, anteeksi mä kiroilin äiti. Täällä sitä voimaa taas löytyy. Että joo. Joo. Hyvä meininki. Hyvä meininki oli kaiken puolella. Joo, se oli kuitenkin Antti ja Kunnari ja Jesse ja niin kuin isoja poikia oikeastaan. Joo. Joo, aivan loistavaa. Ja kovia merittejä jätkillä. Kyllä. Kyllä. No kyllä Paavolla on varmaan kovimmat. No on joo. Onko sinulla 5 MM-mitalia kaikkia? Paljon. No. 5. Mm. Tietäjät tietää. Joo, just näin. Kyllä. Yes. Mutta kiitos kaikille. Kiitos. Kiitoksia. Ja se on, tehdäänkö se boom? Joo. Mitä kai te tiedätte, mitä se on. Eli mennään 1, 2, 3 ja sitten boom. 1, 2, 3. Boom! Yeah! Vittu, siinä oli voimaa. Marko on harjoitellut. Mä oon kattunut tuon törrönnä.